Hyvää huomenta meiltä Neloselta. Tänään nostetaan liput salkoon käsillä Aleksis Kive ja suomalaisen kirjallisuuden päivä, eli tämä tiedoksi, ennen kuin sitä joku ehtii kysymään. Täällä Nelosella keskiviikkoon startataan Digimonin jaksossa, jossa on edessä lähtö kohti uutta mannerta. Uskoo olemassa koira. En oo tipu. Mä oon koira, hei. Ja koiran, joka yrittää ansaita täplänsä. 102 dalmatialaista VHS-videona ja DVD:nä. Minä olen Mia ja eräänä päivänä olin luvannut isälle, että leikkaan nurmikon. Sitten keksin, että minunhan tarvitsee vain vaihtaa naapurin nurmikko meidän nurmikkomme tilalle, mutta siihen tarvitsin Tonin apua. Toni ja minä söimme ison annoksen rapeita Kellogg's Frostisseja, että saisimme tarpeeksi energiaa. Ja sitten aloitimme. Minä rullasin meidän nurmikkomme ja Toni hoiteli naapurin. Sitten me vaihdoimme ne ja hups vain, isä sai uuden nurmikon. Olisitpa nähnyt isän ilmeen ja naapurin. Tiedän aikeesi, Kisu. Olet pulassa. Erehdyt, hauvalini. Sinä se tässä pulassa olet. Tämä on kaikkien aikojen hauskin kamppailu. Siistiä. Mitä valkokankailla on nähty? Kuin kissat ja koirat. Vain elokuvateattereissa.